Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Mutta ennen kuin me aloitetaan tää uusi video, niin mä haluaisin itse asiassa kertoa semmoista asiasta itsetunto. Mä koen, että mulla on ollut urheilijana aikaisemmin aina tosi hyvä itsetunto. Ja varsinkin fitnessurheiluajalla se itsetunto oli jotenkin helppo saavuttaa myös sillä, että kun sä teit paljon ja sit sä näit varsinkin kilpailukaudella, niin sä näit koko ajan sen sun työn tuloksen, niin se ruokki sitä minäpystyvyyden tunnetta ja semmoista itseluottamusta, se boostasi sitä koko ajan. Ja nyt kun mä oon aloittanut tämän uuden lajin semmonen puolisen vuotta sitten, tää on oikeastaan mitään hajuakaan. Mä koen, että mä oon ollut keskivertoa parempi fitnessurheilussa, mutta mä oon keskivertoa paskempi näissä kaikissa kolmessa triathlon lajissa. Niin se alkuinnostuksen jälkeen mä huomasin sen, että jokaisessa treenissä mä olen tosi epämukavuusalueella. Mä en oikeastaan koe, että mä osaan mitään näistä lajeista hyvin. Niin se, että jokainen uintireeni on aina vähän vaikea. Jokainen juoksureeni on aina vähän vaikea. Jokainen pyöräreeni on aina tosi vaikea. Niin mä huomasin tossa, mulla ei ollut minkään sortin itseluottamusta ja mä koin jotenkin, että se mun munapystyvyys oli tosi matala. Ja mä pidin itse asiassa 10 päivää taukoa tossa pyöräilystä. Ja sit kun mä kokeilin pyöräilyä viime viikolla, niin se tuntui itse asiassa tosi hyvältä. Ja mä haluaisin tässä kertoa avoimesti sen, että se on ihan täysin normaalia, että se itsetunto ja minäpystyvyys kokee välillä sitä pientä romahdusta, koska se on kuitenkin tosi tilannesidonnainen. Mä itse olen tuossa ymmärtänyt sen, että muutoksen onnistumiseen tarvitaan aina uusi näkökulma. Ja mä oon helposti semmonen, että mä teen semmosia mulle mukavia asioita. Mä tosi helposti jumiudun tiettyihin tapoihin treenata. Aina tosi aamutreenaaja. Ja mä koen, että musta ei mihinkään iltaisin. Niin mä oon vähän sitä lähtenyt esiksi työstämään, että kyllä, minä myös pystyn treenaamaan illalla. Ja itse asiassa vaikka joku pitkä PK-lenkki, juoksu, niin se ei oikeastaan ole mulle mitenkään aikasidonnainen. Niin, havainnointikykyhän on meillä ihmisillä myös tosi tilannesidonnainen. Ja havainnointikyky on tosi vaikeaa, varsinkin silloin, jos mä oon vahvojen tunteiden vallassa. Ja tosi paljon sanon just itselleen, että kun tää pyöräily on niin vaikea, ja tää on sitä ja tää on tätä, niin kyllähän se on jumakauta vaikeeta. Varsinkin kun sä aloitat sen sillä, että se on vaikeeta. Niin se, että havainnoisi sitä tilannetta, ei ehkä niinkään sieltä omasta pienestä kuopasta, vaan ylipäätänsä ehkä semmoiselta laajemmalta lintuperspektiiviltä. Että ehkä näkisi sen myös, että jos mä nyt tekisin niitä reenejä, missä mä aloitin silloin syksyllä, niin totta kai mä huomaisin myöskin sen, että mä oon kehittynyt, mutta tällä hetkellä, kun mä kuitenkin koko ajan yritän kehittää itseäni siinä lajissa paremmaksi ja kehittää niitä taitoja, niin totta kai se on raskasta. Eikö tää ikinä helpotu? Mutta onhan se ihan täysin normaalia, että jos haluat kehittyä koko ajan paremmaksi, niin sun täytyy tehdä niitä asioita sille epämukavuusalueelle. Kun mä oon vaihtanut kilpaurheilun lajista, missä mä oon ollut kisannut SM-tasolla ja kisannut kansainvälisellä tasolla. Ja tässä seuraavassa lajissa mä oon uintiradalla se kaikista hitain. Mä oon pyöräilyssä se kaikista hitain. Mä olen juoksussa se, joka on varmastikin kaikista hitaan. Kun mä tajuan sen, että mä oon vasta aloittelija. Mulla on kaikki se aika. Mulla ei ole mihinkään kiire. Mä oon vasta matkani alussa. Ja sit se itseluottamus ja se minäpystyvyyden tunne, sehän kyllä vahvistuu koko ajan, kun saa tehtyä onnistuneita treenejä. Mä en oikein osaa sanoa, että mitä tällä videolla tulee. Mä haluan olla tosi rehellinen ja kertoa myöskin näistä tämmöisistä ajatuksista, mitä tässä herää, koska nämä on täysin luonnollisia. Eiköhän lähetä sitten tänne treeniviikon pariin. Mä kuvasin tän nyt sitten sunnuntaista lähtien, koska mä halusin, että tällä videolla tulee tämmönen yhdistelmätreeni. Niin. Tervetuloa uuden videon pariin. Toivottavasti tykkäätte. Me ollaan menossa nyt Kätelärinteeseen tänne uintikeskukseen tekemään
Tää on itse asiassa mun 3. tämmönen niin kun yhdistelmätreeni. Eli mä ensin uin ja sitten menen pyörällä ja sitten juoksemaan. Niin tällä kertaa mä teen se sillä tavalla, että mä menen sen sprinttimatka. Mutta vähän sinne päin nyt. Hirveä kiva kuva taas on lähellä. Kaikki finnit näkyy. Niin. Onneksi nää voisit leikata, Pekka. Tänään mä teen sieltä, että mä menen sen sprinttimatkan, niin mä uin sen 750 metriä, sitten pyöräilen parikymmentä kilsaa, sitten juoksen 5 kilsaa, niin mä oon ne 2 erillisesti tehnyt sillä tavalla, että mä oon aikaa, eli saman verran aikaa kaikkiin, mutta nyt tää on niinku enemmän jäljittelee sitä, mitä se on sitten siellä kisassa, niin ihan kiva, saas nähdä. Ja onneksi toi meidän apuvalmentaja P. Pahtajakin on tossa sitten henkisenä tukena tekemässä tätä samaa treeniä, niin we'll see. Tänään mä teen sillä tavalla, että ajataan nyt tänne juoksuosion jälkeen. Mä vien tänne jo valmiiksi nämä ulkoiluvaatteet. On ehkä seuraavan pääsen tekemään sitten ulkona, niin kauan, että säätyy. No niin, nyt on uintijuoksus tehty. Pääsin uintimaan 800 metriä, mutta ei se ole niin justiinsa. Ja nopea vaatteiden vaihto ja sitten pyörälle. Uinti meni hyvin. Ei siinä mitään ihmeellistä, niin ihan silleen kiva juttu. Puoli kilsaa jäljellä. Nyt on parikymmentä kilsaa täynnä. Aika paljon hankalempaa on polkea tällä salin pyörällä, mutta olipahan tehtyä. Nyt on tää yhdistelmä tehty ja meni kyllä tosi hyvin. Tää oli mun 3. tämmönen, minkä mä teen, niin oli vähän niinku tiesin jo suurin piirtein, mitä odottaa. Ja pyöräilystä en ollut aikaisemmin tehnyt tolle, että pyöräilen niinku jotakin matkaa, vaan on pyöräillyt lähinnä tossa yhdistelmätreenissä aikaa. Niin kyllä tuo 20 kilsaa oli aika niinku puuduttavan tylsä. Mutta koska minä yritin tai en katsonut eikä kuunnellut mitään, koska kisossakaan ei saa kuunnella musiikkia, niin sitten tai muutenkaan turvallisuuden takia niin pitää olla sillä tavalla, että pystyy havainnoimaan ympäristöä, niin halusin sitten nyt tällä kertaa sitten tehdä sitten mahdollisimman tommonen, halusin harjoitella sitä, että en vaan huomioi jotakin muuta, vaan keskityn siihen itse tekemiseen, niin se oli kyllä ihan jeppis. Nonni, tää olikin tässä sitten tää sunnuntai. Aika kiva, kello on nyt joku 12:20, niin tässä on kivasti sitten vielä aikaa tehdä vaikka mitä. Keli on todella ihana, niin joo, ei tässä sitten. Hyvää maanantai huomenta. On tässä Pirkkolan hallin edessä Kytiksellä tätä aukeaa. Meillä alkaa tuossa 6:45 taas porukalla uintireenit. Mulla on nytten tää. Mä menen vielä 6 illalla spinningiin. En ole itse asiassa aikaisemmin käynyt näissä meidän seurajärjestämissä spinning-tunneissa, niin oikeinkin mielenkiintoista, niin saatte varmasti kuulla vähän kommentteja, että miten se sitten niinku menee. Kerran elämässä aikaisemmin spinningissä. Ja lopputulemus on se, että mä menin lääkäriin hakemaan lihasrelaksantteja, koska mä räväytin mun selän. Mä kävin lauantaina uimassa 2,5 kilsaa. Ja eilen oli tosiaan se treeni, minkä te näittekin, niin nyt tulee sitten 3. päivä uintiin putkeen, niin katsotaan, että mites tytöille käy. Uinnit on nyt uitu ja tiedättekö sen tunteen, kun on niin, sä tiedät, että sä teet jotakin väärin, mutta sulla ei ole vaan avaimia
korjata sitä. No, toi uinti on kyllä niin taitolaji, että mutta kyllä mä uskon, että mä saan tänään jonkin sortin oivalluksen, että mitä siinä pitää taas tehdä, mutta tää on tämmönen kiva. Mutta ei se mitään. Taas tuli tehtyä vähän tekniikkaa ja sitä varten tuolla uintitreeneissä käydään, että tehdään taas sitä tekniikkaa. No niin, nyt on ensimmäinen ryhmä-spinning-tunti tehty, jonka veti mun oma valmentaja, joten silleen ihan kiva. Tunti on tosi hyvä, mutta mä oon käynyt niin vähän tommosissa ryhmäjutuissa, että mä olin taas kun peuraa ajovaloissa tuolla se, ja mä oon ihmisten ympäröimänä, niin se mä en tiedä miten se jotenkin niin vaikeeta. Mutta tärkeintähän oli, että treeni oli hyvä ja tuli tehtyä ja huomenna tätäkin olla lepopäivä, niin kehonhuoltoa. Sitä me tehdään, kehonhuoltoa. Oi. Viisi menee. Hyvää huomenta. Nyt taas kuiskaan. No, hyvää huomenta. Keskiviikko huomenta. Me ollaan Mäkelärinteessä, viikon toinen uintireeni. Ja tänään mulla on tässä itse asiassa 50 metriä. Tässä on niinku parista metriä alku- ja loppuverkkaa. Sitten on 8 × 50 metriä sillä tavalla alku, että sitten on puolet eli 25 metriä on niitä drillejä, eli niitä erilaisia harjoitteita. Ja sitten on 25 metriä vapaa-uintia, on 15 sekunnin palautuksella. Seuraavaksi on 8 × 50 metriä. Sieltä se ensimmäinen alta, se 25 metriä on pelkkiä potkuja ja sitten se takaisin tulon vapaa-uintia. Sekin on 15 sekunnin palautuksella. Ja sitten on seuraava 8 × 50 metriä vapaa-uintia, missä pistetään vähän napsun verran kovempaa. Siinä on rentoreipas se ensimmäinen 25 metriä ja sitten taas se palauttelu on sitten sitä perusmatkavauhtia. Ja sen jälkeen on 10 × 50 metriä vapaa-uintia, mihin mä otan sitten lättärit ja ehkä pullarit. Tai pullariin. Mulla on vähän ton pullarin kanssa haastetta, kun se vähän pyörittää mua eli liikaa. Sen ideahan on se, että se vähän nostaa sitä alavartaloa. Niin joo, se kyllä nostaa sitä alavartaloa, mutta sitten mulla käy vähän semmoista ihme keikuntaa siihen. Ja no, siinä se sitten onkin. Sitten on taas tosiaan se parista metriä loppuverkkaa. Niin eiköhän lähdetä uimaan. Uini on tehty. Se meni itse asiassa tosi hyvin lähtökohdat huomioon, että mä olin jotenkin tosi väsynyt tuossa aamusta, mutta se meni itse asiassa tosi hyvin. Mä keskityin tosi paljon tänään siihen, että mä pysyin siinä uintiputkessa, kun mulla helposti lähtee se oikea käsi sillä tavalla, että se on vähän niin kuin, kun ne pitäisi olla 11 ja 1 kohdalla, niin mulla helposti sillä 11 ja ehkä 12,5 kohdalla se toinen käsi. Ja mä keskityin tänään tosi paljon siihen ja sitten meillä oli otettiin vähän vauhtia tossa, niin huomasin, että se oli vähän puuskutus, mutta
kyllä se taas tuntui vähän paremmalta. Juoksureeni tehty. Ja se itse juoksu meni kyllä tosi hyvin. Että huomaa, että on juoksukunto kyllä vielä tallessa. Et nyt kun se on saatu heräteltyä esiin, niin sellainen on ihan niin tosi kiva juossa ja toi jalka on nyt kestänyt tosi hyvin. Juoksuasennon kanssa on vähän haasteita. Tai no ehkä haasteet on vähän liikaa taas. Se on vähän semmonen jännä, kun mä katsoin sitä videolta, niin no joo, mutta sit mä tein juoksun perään vähän kevyttä jalakareenia tai tein tossa vähän takareiden poukistusta ja tämmöstä aktivointia pakaroille. Joo, kello on nyt 29 ja alkaakin tossa 10 työt, niin tämän päivän reenit olikin oikeastaan nyt sit siinä. Ja jeppis. Hyvää perjantai huomenta. Siis me ollaan Mäkelärinteen parkissa. Me ollaan Mäkelärinteen parkissa. Ja siis tää uimahalli ei ole siis vielä auki. Me ollaan tosi ajoissa täällä. Niin on tääkin aika edetty. Perjantai-aamuna meillä on Kytiksellä Mäkelärinteen uimahallin edessä, että me päästään tekemään treeniä. Kaikkea sitä. Eikö me ollaan lähelläkään ensimmäisiä? Niin, Panu sanoi, että me ei olla siis lähelläkään ensimmäisenä. Mutta me sentään juodaan purveerikahvit tässä autossa, koska kahviahan on sitten vielä jäljellä, niin ei se mitään. Perjantain palauttava uinti tehty. Mulla oli tänään ohjeena tehdä 3 kertaa 15 minuuttia, josta 5 minuuttia sitten semmoisia uintitrillejä. Sain valita itse, mitkä oli mulle parhaimpia, ja sitten 10 minuuttia uintia, vapaa-uintia sitten siihen niin perään. Niin se meni tosi hyvin, tosi kivalta ja kevyeltä, ja keskityin taas siihen
että se koko keho ei pyöri, vaan että ylävartalo pyörii, alavartalo pysyy mahdollisimman paikoillaan, potkut lähtee niin kuin pakarasta ja sitten, että se ylävartalo pysyy just tämmöisessä pienessä tuubissa, niin keskityin niihin, niin se oli tämän viikon vika uinti ja ei muuta kuin perjantain viettoon. Moikka ja hyvää lauantaita. Kello on nyt 4:30 ja mä tein tänään tuossa töitä. Ja nyt on sitten, hyppäsin tähän pyörän päälle lämmittelemään. Mulla on tässä tuntia 15 minuuttia vauhtikestävyysreeniä. Sen päälle on sitten vielä puoli tuntia juoksua sisältäen 15 minuuttia vetoja. Niin vauhtikestävyyspyörä treeni tehty, tunti 15 minuuttia. Nyt on vielä pari minuuttia jäähdyttelyä ja sitten lähdetäänkin tonne ulos tekemään puolen tunnin juoksulenkki. Otetaan varmaan koirat mukaan. Katsotaan mitä siitä tulee. Panu, ootteko te lähdössä juokseen? Joo. Lähdekö mukaan? Voin mä lähteä.